Matalalla liikkuva ajatuspaperi. Kivun ympärillä jossakin asui uusi surullinen uniaasi. Kiloja pudotti, jotka yrittivät nukkua. Kalpaten kävi vieressä ja masentui. Tuuli jo ristillä, valkea aranmaa, poudan valoa. Sanat kourassa, jäniksen. Kaunista kellosiltaa. Rakensi rauhaa. Nuotteja kuulevan opas. Leposijalle ei turhaan juostu. Varjossa kehdon vahva maailma, sanoissa nuhruiset, pimeys silmunsa, aina. Olisiko seitsemän ujoa vaunua, ajatus, ihon puhdas. Tyhjyys. Loukkaannut kävelle utuisella katolla. Uudella tavalla. Sinulla on nukkuva, harmaa sydän, vuorilla. Poissa onnellinen metsä, juo tanssivaa vettä sinussa. Tumma itku. Kierrottu askeliin. Iiris, lähinnä Jumalaa oleva kromosomi. Katse lujassa, köhä maailmassa. Mallas eheikkö. Matineaa pitkitti. Kirjaimet kuralla ja katkeruus mestaruus. Esisielussa valhejana estekuurilla. Nauruikkunat avoin. Kantaa kuin mansikasta, kuivuneet säilyvät, tahdon pykälät
potku edestä uskon. Helisevä vaski jää. Käsittelemätön sukupolvesi, ässällä alkava tapu. Kaukana juoksevien tunteiden viimeisiä kavioiden ääniä. Pölypilviäkään ei ole näkynyt enää pitkään aikaa. Kaikkein herkin pystyy kuulemaan niiden äänet.